97. 97. Veznici 4. Konjunktioita 4. Iako je televizor bio uključen, on je zaspao. Hän nukahti, vaikka televisio oli päällä. Iako je već bilo kasno, on je još ostao. Hän jäi, vaikka olikin myöhä. Iako smo se dogovorili, on nije došao. Hän ei tullut, vaikka olimme sopineet tapaamisen. Televizor je bio uključen. Uprkos tome, on je zaspao. Televisio oli päällä. Siitä huolimatta hän nukahti. Bilo je kasno. Uprkos tome, on je još ostao. Oli myöhä. Siitä huolimatta hän jäi. Dogovorili smo se. Uprkos tome, on nije došao. Olimme sopineet tapaamisen. Siitä huolimatta hän ei tullut. Iako nema vozačku dozvolu, on vozi auto. Vaikka hänellä ei ole ajokorttia, hän ajaa autoa. Iako je cesta skliska, on vozi brzo. Vaikka tie on liukas, hän ajaa kovaa. Iako je pijan, on vozi bicikl. Vaikka hän on humalassa, hän ajaa pyörällä. On nema vozačku dozvolu. Uprkos tome, on vozi auto. Hänellä ei ole ajokorttia. Siitä huolimatta hän ajaa autoa. Cesta je skliska. Uprkos tome, on vozi tako brzo. Tie on liukas. Siitä huolimatta hän ajaa kovaa. On je pijan. Uprkos tome, on vozi bicikl. Hän on humalassa. Siitä huolimatta hän ajaa pyörällä. Iako je studirala, ona ne nalazi radno mjesto. Hän ei löydä työpaikkaa, vaikka on opiskellut. Iako ima bolove, ona ne ide kod liječnika. Hän ei mene lääkärille, vaikka hänellä on kipuja. Iako nema novaca, ona kupuje auto. Hän ostaa auton, vaikka hänellä ei ole rahaa. Ona je studirala. Uprkos tome, ona ne nalazi nikakvo radno mjesto. Hän on opiskellut. Siitä huolimatta hän ei löydä työpaikkaa. Ona ima bolove. Uprkos tome, ona ne ide kod liječnika. Hänellä on kipuja. Siitä huolimatta hän ei mene lääkärille. Ona nema novaca. Uprkos tome, ona kupuje.